Hei hei. Taas uuden vuoden aattopäivä ja vähän valmistella tässä noita merkata ykköslankoja ja sitten ottaa tulilangat esiin ja katsoo sitten, että mitä laitetaan tuplana tai kuinka vaan. Eli tässä tätä tekemistä voisi kaikkia katsoa vähän. Hommat jatkuu. Mä oon täällä nyt saanut tämmösiä, no tosta lähtee tuplana noin. Ja sitten sedällä on sitten tuolla on laitettu sellainen, että sieltä lähtee noita Porokana Sky Terroreita, niin 4 lähtee sillä lailla, että ensin 1, toinen sen perään, sitten tuplana 2 vielä. Ja vielä olisi tekemistä kyllä. Että monta juttua tekemättä. Kello on 4 nyt ja kyllä ne tässä jossain kohtaa valmistuu. Hommat jatkuu täällä vaan. Saan nyt tommosen tehtyä. Siitä nyt lähtee dumpummi ja sitten tonne isompi kakku. Pistän aina tuolta sytytän toisen ja sitten mä menen tältä puolelta sytyttää tuolta välistä niin toisen. Että tää pitäis mennä peräkkäin. Elikkä ja noin pitäis lähteä sitten noin 2 yhdessä. Joo, taas tuli joku tämmönen kakku. Et siitä lähtee nyt sitten overloadi tosta sytytetään. Ja sitten siitä lähtee kakkoslangasta sitten, joka sytyttää sitten overload 14. Sitten se kun loppuu, niin se menee sitten tuolta lähtee toi Illuminationi Spectran kakku. Ja pitäis nyt nää 3 lähtee sitten yhdellä sytytyksellä, että pienellä viiveellähän ne lähtee aina peräkkäin, mutta eipähän nyt tarvitse koko ajan käydä sytyttää sitä uudestaan. No, siinä on White Forcet laitettu tuolla askartelen paskartelen tosta vaan sitten sytyttää, niin pitäisi nyt suunnilleen lähteä sitten varmaan aika lähellä samoihin aikoihin 2 kerralla. En nyt vielä tiedä sitä mitä mä noitten kanssa teen, että veikkaan, että noi Freijat vois laittaa kyllä tuplanakin, mutta no katsotaan. Joo, tuolla. Jop, noita Freijoja nyt on 2, niin mä ajattelin tuohon pahvilootaan laittaa sillä että laitan tuonne toiset pahvihässäkät, että se pikkusen ampuu viuhkaa. Ja lähtee niinku yhtä aikaa sitten. En tiedä, ei tässä nyt mitään ihmeellistä. Kai toi toimii tollankin. Mä koitan tässä jätkän kynttilätä sytyttää. Nyt tässä yhden saisi jos palaa. Varmaan tulee ihan kivan näkö. No täällä näpit jäässä vaihteeksi taas. No, mietin just, että tuossa on toi Thor ja tää Frikki, niin kumpi menisi eli jos mä nyt yhdistän nämä molemmat sillä lailla, että aina lähtee peräkanaan, niin kumpi olisi se viimeinen kakku, että se voisi kyllä olla tää Frikki, että Thori ensin ja sitten Frikki perään. Joo. No, siitä vaan yhdistellään lankoja sitten. Joo, sitten jos miettiä, että onko flashi vai tuossa tuo pyräaddikti ja tuo patsokin vielä, niin ja tuossa tuo mörkö, niin
Jos mä nyt laitan sillain, että patso eka. Sitten menis toi Riake on toi Pyrähti 2. Sitten lähtis Flash ja ihan viimeisenä sitten tosta Mörkö. Niin se ois varmaan kova setti. Joo. Noi. Joo, Pyrähti yhdistetty tuohon Flashiin ja sit mä vien nää paikalle ja tosta lähtee sitten mä yhdistän nuo langat tosta, kun painaa sen verran paljon, ei vitti kaikkea yrittää kerralle. Sitten toi patso saa nyt mennä sitten tän kakkukasan kanssa, että mä nyt yhdistän sen varmaan tähän Racing Gradin puoleen. Että se saa mennä sinne sitten yhtenä kakkuna. Mutta muuten rupee nyt olemaan aika hyviä hommat hanskas. Se kun kannalla paikalle. Joo, tosta sitten lähtee. Heitän tuohon lavoille näitä romuja ja nyt tästä kävellä tänne. Suht pitkä matka tonne varastolle, mistä mä haen noita tuulia. Tämähän nyt joutuu kantelemaan. Viedään nyt noin 4 kakkua yhteen ja otetaan sitä apuvoimia kohta. Joku ystäkin tarttunut. Eikä yhtään vaikuta, kun on vähän kylmä. Joo. Tästä vielä noin 30 metriä niin ollaan perillä, mutta sammutan tää